Lähdetään liikkeelle täältä istuen. Ota se sun pehmuste sinne korokkeeksi pakaroiden alle. Nyt voit valita sulle parhaan istuma-asennon. Jos se on ristiistunta tai sitten voit jättää jalat auki, tukea polvien alta. Ristiistunnassa kahmaa se pakaroiden pehmeät osat alta pois, että saisit istuinluut mahdollisimman hyvin alustaan. Ja voit tuoda hyvinkin lisää pehmustetta tai koroketta tänne polvien alle. Pepun alla oleva koroke vähän tukee sieltä, että selkä pysyisi ikään kuin suorana, istuiluut alustassa ja päälaki pääsisi kohoamaan helposti kohti kattoa, niin että keho ei lähde romahtamaan tänne taaksepäin. Vaan olisi helppo istua täällä istuinluiden päällä. Hyvä. Voit sulkea sun silmät. Tuoda huomion sinne istuinluille. Tuoda huomion kehon painolle alustaa kohti. Hetken antaa aikaa sille, että havaitset kehon alustalla. Kuulostellen, miltä tässä kohtaa tuntuu. Huomaa oma hengitys. Huomaa, voisiko hengitykselle antaa lisää tilaa liikkua kehon sisällä. Antaa hengityksen laajentavan voiman pidentää alhaalta ylös. Laajentaa kyljistä sivuille. Pehmentää vatsaa. Huomioida sen, mitä sisäänhengitys voisi saada aikaiseksi. Ja ehkä uloshengityksen avulla voit huokaista, antaa hartioiden pehmentyä. Istuiluiden ja pakaroiden ja jalkojen painoa tiiviimmin kohti alustaa. Ja levähtää siellä, missä tällä hetkellä istut. Anna hengityksen liikkeen liikuttaa huomioida, miten se pieni liike auttaa asettumaan
läpi koko harjoituksen. Tuo huomio sun istuinluille ja lähde keinumaan istuinluulta toiselle. Pieni liike. Tuo sieltä suuntaa toiselta istuinluulta eteen ja seuraavalta taakse kohti häntäluuta niin, että pääset piirtämään ympyrää sun lantion alueella. Voit hyvin jatkaa harjoitusta silmät suljettuna tai availla silmiä, jos tuntuu, että on aika vähän herätellä aisteja ulospäin. Saat piirtää nyt ympyrää sieltä lantion pohjan luisten pisteiden välillä niin, että lantio pääsisi keinahtelemaan eteen, sivulle, taakse, sivulle ja eteen. Kädet voi olla siellä sun polvilla ja ei haittaa tässä kohtaa, vaikka selkä kaartuessaan taakse, vähän irrottelisi sieltä polvia alustasta niin, että siellä on jonkunlainen kiintopiste siellä lantiolla alustaa kohti, mutta nyt saa ranka lähteä liikkeeseen mukaan, koko keho lähteä liikkeeseen mukaan. Sun liike voi olla reipas, se voi olla hyvin rauhallinen. Keinahdellen siellä sivulta toiselle. Ja antaa hengityksen pehmentää ja vapauttaa tilaa lantion alueelle. Jos sun on harjoituksessa helppo hengitellä nenän kautta sisään ja nenän kautta ulos, niin anna kieli lepää kitalaessa. Kuljeta sitten huomiota sieltä lantiolta ylöspäin, navan korkeudelle. Anna ympyrät jatkuu sinne navalle. Koita navan korkeudelta pyöristää taakse, kaartaa sivuille ja tuoda napa eteen. Rangalle liikettä. Kierrä ylemmäs rankaa pitkin sinne pallean korkeudelle. Sinne ylös kylkiluiden lähelle. Rintalastan lähelle. Vatsan yläosaan ja avaa sieltä eteen kaarra ja pyöristä ympyröitä. Muista kuunnella omaa hengitystä, omaa liikettä. Onko sun pyöritys tänään hyvin pieni, hyvin rauhallinen vai vähän semmoinen villimpi ja vapaampi keinahtelu? Kulje ylemmäs rankaa pitkin rintakehälle ja anna rintakehän korkeudelta tulee avaus eteen, kaarto sivulle, pyöristys taakse. Kädet siellä polvilla auttaa havaitsemaan, että missä kohtaa tulet eteen ja pyöristä taakse.
Hartiat saa olla pehmeät liikkeessä mukana. Huomio saa kulkea ylemmäs, ihan sinne solisluille asti. Pienentyä pikkuhiljaa lähemmäs rankaa kohti keskikohtaa. Pysähtyä pikkuhiljaa sinne ihan keskelle. Anna istuiluut painuu alas kohti alustaa. Pää kohoaa korkealle. Anna oikea korva tulee kohti oikea hartiaa. Hengitä tilaa kaulalle. Pyöräytä pää edestä. Leuka tulee rintakehän kautta kohti toista hartiaa. Anna kaulalle hengitykset. Jos haluat pysyä liikkeessä, niin voit kuulostella sieltä pään asentoa siellä sivulla. Kääntää leukaa ylös. Leukaa vähän alas. Pyöräytä etukautta takaisin sinne ensimmäistä hartiaa kohti. Ja palauta keskelle. Keskellä vaihda jalkojen paikkaa, jos olet ollut ristiistunnassa. Kohota sieltä. Sun pehmusteen avulla taas hiukan tukea pakaroiden alle. Pakaroiden pehmeät osat alta pois. Istuiluut kohti alustaa, päälaki kohti kattoa. Tuo vasen korva kohti vasenta hartiaa. Hengitä tilaa sinne kaulan sivulle. Anna pää tulee etukautta kohti oikeaa. Hengitys saa luoda tilaa koko rangan pituudelle ja sinne kaulan sivulle. Pyöräytä edestä takaisin alkupisteeseen ja keskelle. Hyvä. Lähdetään pyörityksiin tällä kertaa ylhäältä alas. Äsken lähdit liikkeelle toiseen suuntaan alhaalta ylös pyörittämään. Koita löytää nyt se toinen suunta. Tällä kertaa tuo huomio tänne solisluiden korkeudelle ensin ja lähde löytämään sieltä liikettä, joka pääsisi liikuttamaan rangan ihan yläosaa. Havaitset sieltä pään, kaulan, niskan jatkeena. Anna liike jatkuu alas rintakehälle. Hengitellen tilaa sinne rintakehälle avautua, pyöristyä, kaartua, liikuttaa liikettä ihan sinne rangalle asti, rintakehän ytimeen. Ikään kuin hieroisit sieltä sisäelimiä, kaikkia sisäisiä kudoksia sieltä rintakehän sisältä. Luiden alta, päältä ja välistä. Liikuttele alemmas vatsan yläosaan, pallean korkeudelle.
Ja tuo sieltä ympyrät isona ja reippaana tai pienenä ja kuulostelevana rangan korkeudelle. Rangan ympärille paljon korkeudelle. Kuljeta huomiota alas navan korkeudelle, kaaran navan korkeudelta. Avaa eteen. Huomio laskee alas ihan sinne lantion pohjalle asti. Kaara kallista pyöristä lantion alueelta. Tuntemukset voi olla hyvin erilaisia tällä puolella. Ja hidasta liikettä. Pysäyttele kohti keskikohtaa. Pysäytä sinne istuiluiden päälle. Palaa ihan siihen ensimmäiseen tuntemukseen. Miten keho istuu alustalla. Miten hengitys kulkee kehon sisäpuolella. Auttaa kohoamaan ylöspäin. Tiivistymään alaspäin ja laajenemaan jokaiselle sivulle. Voit aukaista silmiä. Tuoda pyöräytä hartiat. Kädet saa tulla tänne kehon taakse. Jalat voi aueta eteen. Ehkä annat jaloille pienen liikkeen, jos olet istunut ristiistunnossa tämän matkan ajan. Ja päätä omassa tahdissa mun puolesta. Iso kiitos tästä harjoituksesta.